No niin, terve terve. Eli mä näytän, että miten tällä Systemellä saa tehtyä blogin. Eli systeme.io on se osoite ja ihan ekana voisin näyttää vähän, että paljon tää niinku maksaa. Eli ilmaisella versiolla voi blogin tehdä, mutta laillisesti sitä ei voi tehdä ilmaisella versiolla. On muutama sellainen asia, tai oikeastaan yksi asia, mikä estää sen. Ihan semmoinen pieni juttu ja sitten sen lisäksi sitten täällä saa tehtyä useamman blogin sitten, jos ostaa tämän maksullisen version. Sen lisäksi saa noita kontakteja 2000 sijaan 5000 eli sähköpostimarkkinointiin. Ja tää näkee sitten näitä. Eli 5 blogia voi tehdä tällä. Eli ensimmäinen asia on tosissaan, niin kuin, että sun tulisi ostaa tämä. Sä voit tietysti katsoa tämän video eka ja myöhemmin tehdä vastaan, että jos et sä heti halua ostaa, niin sä voit silläkin tehdä. Ja sitten täällä on toinen vaihe, pitäisi lataa se skripti. Eli tämä skripti on se, minkä takia tämä systeemi on laiton ilman, että se nostaa, koska tämä skripti ei pysty asentamaan muuta kuin maksulliseen versioon. Tässä voit ladata se, mä näytän myöhemmin, miten se toimii. Ja sitten kolmas vaihe, että jos tahdot, niin voit vielä käydä katsoa täällä samalla domainilla, eli tienarahakotona.com löytyy mun blogi, missä on tällä hetkellä 20 erilaista keinoa tehdä rahaa, ja niistä mä oon muutamiin tehnyt lisää kontenttia, eli kirjoittanut vähän semmoisen kattavampia artikkeleita, kun siellä on myös semmoisia, missä on vaan nopeasti kerrottu, ja se on semmoinen lista niistä keinoista, mitä voi tehdä rahaa netissä. Ja katsotaan sitten, mitä seuraavaksi piti näyttää. Okei, seuraavaksi oli sitten tämä, eli mistä saat domain-nimen, eli semmoinen kuin namecheap.com on erittäin hyvä paikka ostaa domain-nimiä ja maksaa semmoinen 10 euroa. 10 euroa vuodessa, eli ei ole hirveän kallis. Täältä sitten vaan searchiin ja domains ja search domain name, tietysti eka pitää rekisteröityä ja sitten täältä vaan search ja sitten se näet, että onko se vapaana vai varattuna. Katsotaan tätä domainia, tämä varmaan on varattu, joo. Eli ja tässä näkyy toi hinta, eli se on sen 10 dollaria eli alle 10 euroa. Ja sitten jos haluat laittaa oman business-emailin, niin jos olet uusi asiakas, niin saat ilmaisen trialin tähän muutamaksi kuukaudeksi. Eli siihen voi käyttää Gmailia tai jotain muuta tuommoista, vaikka Outlook tai mitä noita nyt onkaan. Mutta sitten jos haluat ammattimaisemman, niin sitten kannattaa tämä business email ostaa ja vähän näytä, miten sä voisit asentaa sinne. Eli sitten vaan muuta sä et tarvitse, eli jos ostat maksullinen versio, niin SSL, eli mikä maksaa normaalisti 6 euroa tää, niin se kuuluu siihen systeemin pakettiin, eli sä et tarvi SSL ollenkaan ostaa silloin. Ja sitten seuraavaksi mä voisin näyttää, eli mulla on täällä nyt ihan uusi domaini, mä näytän nyt alusta lähtien, miten tämän blogin voi tehdä, eli täältä asetuksista, eli tuot klikkaa tuosta ja settings ja sitten custom domains ja mulla on täällä nyt muutamia
blokeja ja squeeze page ja muuta. Eli sitten täältä se toi settings vaan show instructions ja täältä pitää sitten kopioida. Eli täältä pitää ostaa pelkästään toi www ja sitten mennä domain list, eli etsiä se domaini sieltä. Ja manage. Sä voit myös käyttää suomalaistakin vaikka Zoneria tai jotain, mitä näin nyt onkaan sitten, jos et halua tätä Namecheapia käyttää. Se on ihan sama, mistä sen domaini ostat tai GoDaddy tai mitä näin nyt onkaan. Eli tänne sitten piti laittaa toi www, eli täältä add record ja kname record. Ja sitten toi www ja sitten sieltä otetaan tää koko pötkö, mikä siellä nyt on. Sitten täältä ainoastaan tämä alku tästä, eli ei domainia ollenkaan. Se kopioidaan ja se tulee sitten tuohon toiseen Gname-rekordiin. Ja sitten tämä loppu. Eli näistä molemmista pitää laittaa, mä vielä toistan tämän, eli molemmista, eli tähän ensimmäiseen tämä www ja tämä koko pötkö. Ja toiseen tästä kohtaa pelkästään tämä ilman domain-nimeä ja koko pötkö. Ja siinä menee sitten semmonen, voi mennä, vähän riippuu, mutta voi mennä tunnista aina 24 tuntia sitten ennen kuin se päivittyy. Eli sitä joutuu hetken odottaa ja sitten se tulee tonne näkymään, että ready to use. Silloin sä oot valmis käyttää sitä sun domain-nimeä tässä systeemissä. Mitäs sitten seuraavaksi? Eli sitten katsotaan ne sähköpostiasetukset. Eli täältä emails. Tänne laitetaan tänne nyt vaikka mun yksi email-osoite. Pätkii tää kone nyt on. Noin. Ja sitten tohon testingiin sille ei ole niin merkitystä. Ja sitten double opt-in, eli jos sä haluat, että se pitää ensin, jonkun pitää ensin varmistaa, että sinne tulee se email ja sitten pitää sanoa, että hyväksyy sen. Eli se on double opt-in, tarkoittaa, että se hyväksyy sen ensin ennen kuin se rupeaa saamaan maileja. Sitten täällä on tämä unsubscribe kannattaa pitää ja sitten myös tämä affiliate-linkki kannattaa pitää, se on komissio ja se on sillä selvä. Eli sitten katsotaan sitä. Eli tehdään tämä nyt ihan alusta. Eli toi. Noin. Tää onkin tehty jo.
Sitten here to conf email. Save. Ja nyt se toimii se e-maili sitten siellä, kun se nettisivussa pitää. Ja sitten täältä se pitää vielä konfirmoida. Mä en nyt tee sitä, mutta tää on ihan yksinkertainen tehdä. Eli tää pitää vielä konfirmoida tää. Ja sitten se alkaa toimimaan. Ja sitten jos se ei jostain syystä, mulla oli aluksi vähän ongelmia tehdä sitä. Siinä oli joku semmonen juttu, mitä mä en ihan ymmärtänyt, mutta mä oon joka kerta saanut sen toimimaan. Jos se saa sitä jostain syystä toimia, jos sä ostat sen email-paketin sen sieltä Namecheapista, niin lähetä vaan supportiin viestin neuvoa tai lähetä mulle mailiin, niin mäkin voin neuvoa sen sitten, että miten se toimii. Ja sitten katsotaan, mitä seuraavaksi. Okei, eli sitten mennään tänne. Laitetaan create. Noin. Ja täällä on mulla valmiina se domain-nimi. Noin. Ja tää urpäättiin, tähän ei kannata laittaa mitään, koska tää on se sun domain-nimi, millä sä voit siellä laittaa jotain, mutta siihen ei kannata mitään laittaa. Koska se domain-nimi ei sit toimi pelkästään tällä sun domain-nimellä, vaan sit sinne pitää laittaa kautta ja jotain. Ja mä näytän nyt tämän, millä mä oon tehnyt tämän mun tiena rahaa kotona.comin, niin mä näytän sen sillä, kun sillä mä oon se tehnyt, mutta täällä on näitä templateja, missä voit valita sitten erilaisia, mistä nyt tykkäät sitten, niin voit valita. Ja save. Ja sitten, katsotaan mitä sitten. Sitten tuolta klikkaat vaan sitä. Ja tässä on nyt tää etusivu sitten, tai tää paneeli, admin-paneeli, mistä sä voit tätä blogia lähteä tekemään. Eli ensimmäinen asia, mitä pitäisi tehdä, niin on tämä block layout. Mä kerron nyt nopeasti tässä heti alkuun, että mitä nämä tarkoittaa. Eli täällä sä voit tehdä sitä ulkoasua siihen blogiin. Tässä sä näet sen blogin. Sitten on nämä settingsit, eli näihin ei tarvitse koskea. Ja sitten on post layout, missä sä näet miten ne postit tulee sinne sun sivulle. Ja sitten on nämä postit on tässä ja sitten on pages. Täällä on nämä sivut, kotisivu, sitten on tämä blogisivu ja about ja ota yhteyttä. Ja sitten on kategoria. Tämä on aika simppeli sitten, kun sen kerran tekee, niin muistaa sitten, että miten se on tehty. Niin se aluksi saattaa tuntua vähän hankalalta ilman ohjeita, mutta mennään eteenpäin. Eli nyt ensimmäinen on tämä blog layout, mitä tänne pitää tehdä. Eli tänne sitten ensimmäinen asia, mitä sun pitäisi tehdä, niin on vaihtaa logoja. Sä voit Canvalla tehdä logon ilmaiseksi. Canvan Pro-versio, joka ei maksa kuin mitä se maksaa tai 10 kuukaudessa. Eli mä menen nyt tänne Canvaan.
vähän hidas tää kone. On toinen kone, mä oon nyt läppärillä, tää on vähän, uskon, että tää on vähän hidas, niin joutuu välillä odottelemaan. Eli kanvalla voi tehdä kaiken näköisiä juttuja, silloin voi tehdä vaikka mitä, mutta näytän nyt miten tehdään tää logo. Eli kirjoitat siihen logo. Ja sitten etsitään joku logo. Ehdottomasti suosittelen tämän Canvan käyttöä, jos mitä nettisivuja tekee, niin on erittäin kätevä. Täältä saa kaikki noin kuvat ja muut laitettu täältä. Mä oon käytännössä kaikki mun omat kuvatkin laittanut, mitä mä nettisivuille laittanut. Eli tänne voi kirjoittaa vaikka nyt kun tää on how to make moolah eli how to make money, niin joku mikä liittyy rahaan. En ala nyt liikaa miettimään sen enempää enkä etsimään, vaan otetaan tästä tämmönen ensimmäinen, mikä tulee vastaan, ja tuohon voi laittaa how to make moolah, ja sitten tuon voi ottaa pois. Ja sitten tätä kannattaa vähän isontaa kuitenkin tätä logoa. Itse asiassa mä en ota tätä tekstiä, koska se tulee niin isoksi muuten siihen, niin se on vähän haastavaa sitten. Niin laitetaan vaan tää. Sitten share, download ja sitten transparent background kannattaa laittaa siihen ja PNG on hyvä, millä sen saa. Ja sitten mihin me jäätiin, eli nyt tuolta se logo pitäisi tulla tuolta kohtaa. Okei, se ei tullut vielä, eli tätä pitää editoida jotenkin ennen kuin ne antaa ladata sen ulos. Ja tuossa ilmaisella versiollakin löytää logoja. Mulla on tää Pro-versio tässä. Onpa toivottoman hidas nyt tää kone. Eli mä vaihdan vaan tän värin, niin sit se on muokattu. Mä laitan sinne toi väri. Niin sit se on muokattu ja sit se voi ladata. Okei, eli ei onnistu, eli pitää editoida. Eli täältä sitten edit ja sitten täällä on näitä vaihtoehtoja. Paina vaikka tuosta freskosta kerran, se ei hirveästi muuta sitä kuvaa. Ja sitten download, sitten sen pitäisi toimia. No nyt se tuli sieltä. Okei, eli sitten mennään editoimaan sitä logoa. Eli pitää klikkaa tosta ja sitten tosta pilveä kohdalta painaa. Ja sitten mihin se nyt tuli? Ei se kyllä toi ollut. Tossa.
Noin. Ja sitten se tulee erittäin isoksi, niin sitä pitää pienentää huomattavasti. Ja toi on varmaan ihan hyvä. Sitten tästä voi muokata näitä. Jos teet suomalaisen, niin nämä kaikki tekstit pystyy muokkaamaan. Sitten täältä vaan tää laitetaan homepagein toi koti. Ja articles laitetaan post list page. Ja contact laitetaan contact. Ja about laitetaan about. Ja muuta ei sit tarvitsekaan muokata tässä asiassa. Mutta jos teet suomalaisen, niin sinne voi ne nimet tosissaan muuttaa ne. Ja sitten se skripti, mistä mä puhuin. Missä se nyt sitten onkaan? Tossa on se skripti. Niin se pitää laittaa tähän blog contenttiin, eli täältä ensiksi row. Sitten row html ja se laitetaan tohon ja painetaan tosta ja edit code. Ja sitten katsotaan, se skripti pitäisi olla täällä. Eli tähän pitää sitten muokata tähän skriptiin se, jos teet englanniksi, niin onko se GPDR policy. Ja sitten jos teet suomeksi, niin se on sitä ei nyt ole täällä. Mitä muokata se, sitä skriptiä ei ole täällä, eli mä käyn hakea sen tuolta. Löydän sen täältä, niin mä näytän sen, miten se toimii. Tuossa oli pieni. Mä laitan sen skriptin joka tapauksessa sinne ladattavaksi, eli se löytyy täältä blog layout tästä mun blogista. Eli siinä vaiheessa, kun sä lataat, niin se on siellä se skripti. Eli se on nyt tossa, niin mä otan täältä kopio, eli se näyttää täältä. Ja tänne tosissaan niin toi evästekäytäntö, niin tähän vaan laitetaan GPDR policy. Sitten mä kopioin tän näin, copy. Sitten mä voin mennä täältä pois, mennä tänne ja laittaa sen tuohon. Laitetaan vielä toi isolla. Ja save. Save. Katsotaan nyt, että mä näytän nopeasti, että toimiiko se jo. Pitäisi toimia nyt suoraan. Eli sinne tulee tämmönen, mitä sä voit, kun tehdään englanniksi, niin mä laitan sinne ne molemmat, eli miten laittaa englanniksi ja miten laittaa suomeksi. Ja löytyy sieltä sitten, tää on nyt suomeksi, eli tää lukee sitten, lue lisää. Eli miksi se ei nyt toimi? Niin mulla ei ole tuommoista kuin GPDR policy, eli se mikä sulla on se linkki siellä, on se mikä tahansa, niin se pitää kirjoittaa siihen, niin se avaa sitten. Tässä lukee nyt GPDR policy ja mulla ei semmoista sivua ole, niin se ei tule. Se pitäisi tehdä se, mä näytän miten se tehdään, eli pages,
Sitten create GPDR policy. Eli tämä on tämmöinen EU-säädäntö, mikä pitää olla jokaisessa blogissa. Tämä pitää olla pienellä. Ja sitten täällä on tämä, eli edit. Ja sitten tuohon tulee headline. Ja sitten ChatGPT:ltä voi pyytää suomeksi tai englanniksi. Ja sitten tällä pitää kertoa, että no mä otan suomeksi tän nyt. Siinä pitää ottaa maili ja antaa sille tiedot sitten itse asiassa nyt tää on englantilainen, niin tehdään englanniksi. Ja ChatGPT sitten tekee sen ja sitten se vaan lätkästään sinne. Noin. Sitten täältä voi ottaa nämä, mä en nyt tee tätä kokonaan, mutta nämä pallot pois täältä, koska tämä sivu ei näytä hyvältä. Siihen voi laittaa sen vihreän pallon, minkä saa ChatGPT:ltä. Niin, no otetaan pallot pois, ei niitä ole monta enää. Vihreän pallon, niin niitä kannattaa sitten käyttää bullet pointsina, niitä mä käytän bullet pointsina. Sitten täältä tekee välit näille kaikille, että tulee vähän selkeämpi. Mä nyt tee sitä, antaa sen olla turhaa aikaa vielä, kun tää on vaan tämmönen dammisivu. Ja noin. Ja sitten nyt on se GPDR policy. Toi pop-up on itse asiassa semmonen, että hetkinen, mihin se nyt sitten meni. Niin. Pop-up on semmonen, että se automaattisesti, kun ne klikkaa sitä linkkiä, niin ne se tuu uudestaan sit siihen. Eli tänne itse asiassa pitää laittaa row ja sitten row html ja sitten tänne pitää laittaa se, mistä mä nyt sitten löydän sen. Eli tuosta lue lisää. Ja nyt se toimii sitten niin kuin pitäisikin toimia. Eli noin. Ja mitä sitten seuraavaksi piti näyttää? Joo, eli sitten mennään sinne footeriin.
Eli täältä sitten, tähän edelleen se logo vaihdetaan. Noin. Ja tosta pienemmäksi sitä. Se ei näköjään nyt ottanut sitä transparent backgroundia sieltä, eli täältä share ja download ja transparent background. Muokataan se. Nyt sillä on transparent background ja se ottaa sen valkoisen taustan sieltä pois, niin se sopii sitten mille tahansa nettisivulle. Ja sitten tänne voi kirjoittaa sitten jotain. Ja sitten custom links, nämä sä voit poistaa, jos et halua, mutta jos haluat pitää, niin täältä sitten olisin se myös. Ja. Tässä on joku, miksi tää ei. Miksi tää ei. Eli täältä sitten linkit näihin, eli tää on sitten niinku tää homepage ja confirm ja tää on blog. Ja tää on sitten postscript page confirm. Tää on about. Tää voi poistaa, jos ei tätä halua laittaa ihan hyvin. Tää on contact. Ja kategoriat, nää voi poistaa. Voit laittaa, jos haluat, mutta ei laita, niin sitten tää email. Tähän voi, mä näytän tai myöhemmin, miten tähän voi laittaa ton email marketin, miten voi kerää liidejä, niin mä en käyttäisi kyllä. Ja tuolla on, tonne tuli se skripti. Hetkinen, mutta siis siellähän oli se skripti, joo. Hetkinen. Miksi se? Nyt kun mä katon. Mä seivaan tän nyt ja sitten katsoo ton skriptin vielä. Tää on vähän tämmöistä säätämistä tämän kanssa, mutta kerran sen teet, niin se on sitten valmis. Sitten vaan lisää blogiposteja, niin se on ihan helppo juttu. Näköjään mä oon poistanut sen skriptin sitten jostain syystä. Eli mä käyn etsiä sen vielä, että se toimii sitten se saitti siinä lopuksi kunnolla. Eli mä käyn hakea toiselta saitilta sen skriptin.
Ja tossa se on row HTML ja toi kopioidaan noin. Ja se menee tänne ja tähän laitetaan se GPDR policy. Save. Save ja nyt se pitäisi toimia sitten. Laittaa vielä block. Miksi se ei toimi on just sen takia, että se on kerran laitettu, niin se ei enää näy, mutta mä laitan ne englannin ja suomenkieliset versiot, niin voit lisätä se ja kokeilla sitä sitten, niin se näkyy yhteen IP-osoitteeseen vain yhden kerran ja sen jälkeen se ei enää näy siellä sitten. Okei, meni vähän säätämiseksi nyt, mutta mikä seuraavaksi sitten? Seuraavaksi kotisivu. Eli tämä. Täältä settings. Siellä ei ole mitään. Mennään tonne edittiin. Sitä nyt se kotisivu sitten. Eli täältä sitten. Tähän ensimmäisenä postiin kannattaa laittaa jotain, mitä sä näytät koko sun sivustolla. Eli se voi olla lista sun blogiposteista ja muuta. Ja kuvat sitten. Hetkinen. Tähän voi muokata kuvia, sitten ottaa kanvasta kuvia siihen. Mä lähden muokkaa sitä, mutta otetaan nyt yksi esimerkki sieltä, koska tämä koko pitää laittaa oikein, eli sit vaan tänne file ja create new design. Sitten custom size ja toi on varmaan hyvä koko. Meni vähän säätämässä, koska skripti oli niin vaikea, kun se ei näyttänyt sitä ja välillä se näytti, mutta se tosissaan ei näytä sitä kuin kerran. Ja sitten sun pitää vaihtaa IP-osoitetta se uuden kerran. Se siellä live-site eli sit näkyy. Ja sitten täältä Elements ja Photos. Pistän nyt toi esimerkiksi, eli set image as background ja sitten se pitää käydä editoimassa tällä Fresco tai Palvedere tai mitä sinne sitten laittaakaan. Ja sitten download. Mä oon tehnyt WordPress-saitteja kanssa ja tää on huomattavasti yksinkertaisempi kuin WordPressin teko ja toimii kyllä ihan samalla tavalla. Eli WordPressit saa vähän paremman näköistä kuvaa tai paremman näköiset saitit ja siellä on niitä vimpaimia vaikka kuinka paljon. Mitä sinne, että siinä on se säätömahdollisuus on paljon suurempi, mutta jos semmoisen yksinkertaisen blogin haluaa, mikä kuitenkin toimii ja mitä voi se optimoida, niin systeemi on erittäin hyvä.
Okei, eli nyt se kuva on siinä. Tuo sormi ei nyt näy tuolla ihan kunnolla, mutta sitä voi muokata sitten. Mutta se sopii tuohon. Tämä nyt ei sovi tähän mitenkään, mutta on esimerkki vaan. Eli sitten täältä muokkaa tämän tekstin. Ja tämän tekstin mä otan tän nyt pois. Ja sitten tähän laittaa päivämäärä, koska se on tehty. Ja sitten read more. Ja sitten täältä, tämä mä teen varmaan vielä tässä myöhemmin, mutta täältä tuossa laittaa tää, mitä se näyttää sitten. Mitä se näyttää sieltä, kun painaa read more. Ja sitten tämän voi muokata siten, että tämä voi valita, että kuinka monta postia haluaa näyttää. Että jos haluaa enemmän tai vähemmän, niin laitetaan nyt vaikka 8. Ja katsotaan sitten. Joo, onko täällä muuta? Eli tästä homepageista ei voi muut muokata, että se kaikki muokkaus tapahtuu käytännössä siellä sitten niin kuin se on etusivun muokkaus täällä block layoutissa. Eli mennään vielä takaisin sinne. Eli täällä on nyt se skripti ja sitten vielä täällä on tämä system.jo. Tänne sä voit laittaa sun oman affiliate-linkin, mikä löytyy sieltä Systemen dashboardista tai sieltä sun System Admin panelista. Ja sitten nämä, jos et halua käyttää sosiaalista mediaa, niin voit ottaa nämä pois. Antaa niiden nyt olla tossa. Ja sitten ton puhelinnumero voi ottaa pois tuolta. Tuossa on tämä emailboxi pois. Tämä footeri on nyt aika iso, mutta mulla on toisellakin sivustolla aika iso footeri, niin se nyt ei haittaa siinä sinänsä yhtään mitään. Eli nyt tää on niinku valmis. Ja sitten katsotaan, mä katson mitä sitten seuraavaksi piti katsoa. Joo, eli sitten mennään tänne homepageen takaisin ja edit. Ja settings, tämä on tärkeä kohta SEOn kannalta, eli tänne tulee sitten tänne voi kirjoittaa sitten ja keywords. Sitten tämä, jos haluat saada trafiikkia Googlesta, niin tämä pitäisi ottaa sitten pois, hide from search engines. Mä en nyt ota sitä pois, mutta jokaisen sivulla pitäisi olla, ei saisi olla tämä päällä, koska muuten se ei sitten se ei rankkaa sitä sitten ollenkaan. Ja sitten jos haluat trackingia, eli jos haluat käyttää Google Analyticsia esimerkiksi, niin tämä header kode pitää
sinne pitää laittaa se Google tracking code sieltä Google Analyticsista tai mitä sit käyttääkään. Niin se pitää olla. Sitten tämä pop-ups on käytännössä email-markkinointi, eli tähän voi kirjoittaa teksti mitä tahansa sitten vaikka ja sitten email, se saa olla siinä. Sitten button, eli tämän pitää olla submit form. Sitten jos haluat sen, että mihin se menee sen jälkeen, jos haluat nettisivun laittaa siihen, niin sitten tähän laittaa sen, minne se menee siitä. Sitten voi laittaa double opt-in, eli että pitää konfirmoida ennen kuin se saa sen main, niin se tarkoittaa sitä käytännössä, että niin se on varmistettu, se ei ole pakollinen, mutta se on suositeltavaa, eli se menee tuplana. Sitten tänne add action ja sitten subscribe to campaign ja save rule. Eli mulla ei nyt ole siellä mitään, mulla ei ole tässä mitään sähköpostia. Mä en sähköpostia näytä. Mä voin näyttää, jos haluat tietää lisää vielä, että miten laitetaan sähköpostia, miten laitetaan Google Analyticsia ja niin edespäin, niin lähetän mulle mailiin, niin mä lähetän sulle, jos et itse saa sitä auki. Mutta se on aika helppo laittaa sit sähköpostikampanjan päälle ja sitten supportit saa systeemistä myös apua tietenkin. Eli tähän pitäisi olla kampanja sitten. Ja sitten tähän vaan voi muokata tämän tekstin, eli esimerkiksi lukee button, niin tähän voi kirjoittaa näin. Ja sitten se, ja sitten pop-up settings, eli show close button kannattaa laittaa, tänne tulee tämä ruksi tonne ylös. Sitten delay kannattaa laittaa, ja sitten se voi olla, mitä se nyt sitten, vaikka 20 sekuntia, sitten se poppasee sinne. Ja sitten tämä on se, että jos haluat sen, että se siinä vaiheessa, kun joku on painamassa ruksia tuolta, niin se poppasee sieltä, mutta se on parempi laittaa varmaan tuolla ajalla, mä luulen. Ja save. Ja mitä seuraavaksi sitten, katsotaan mitä seuraavaksi, eli sitten on semmonen, eli missä se on, katsotaan toiset saitilta, katsotaan, eli mä etsin sitten täällä ei ole semmoista hakutoimintoa, eli että löytää, se pitää tehdä Googlen kautta. Mietin vaan missä se on. Katson, että onko mulla sitä ylipäätänsäkään.
päällä nyt. Eli tässä on tämä pop-up tulee niin kuin näkyy ja sitten täällä on tämä lue lisää. Niin se aukaisee sinne tämän käytännön. Eli tässä on tämä Googlen tehostama, mikä tulee tänne. Niin se pitäisi löytyä tuolta etusivulta, katsotaan. Missä se on? No, tossa. Tossa se on. Eli täällä on tämmöinen koodi ja sitten ChatGPT voi kysyä, että miten saan Google Search Barin sivustolle. ChatGPT kannattaa käyttää kyllä apuna, sit jos tulee jotain ongelmia, niin tää kyllä aika hyvin tietää asioista, niin oppii sitten. Eli tämmöiseen osoitteeseen pitää sitten mennä ja sieltä saa sitten koodin. Eli se on ihan yksinkertainen laittaa. Mä nyt en näytä, miten se laitetaan, mutta täällä on tämmönen search feature ja sitten tässä on tää get code, minkä saa tästä ja se sitten laitetaan tänne ja sitten se toimii. Esimerkiksi mulla se nyt toimii sitten tässä blogipostien päällä, niin tänne voisit kirjoittaa vaikka Fiverr ja sitten se näyttää tämän Fiverr-arvostelun, eli tää sitten ihmiset löytää helpommin, jos on vaikka 100 postia, niin ei kukaan jaksa kouluta sitten niitä kaikkia läpi, vaan haluaa etsiä nopeasti. Katsotaan mitä seuraavaksi sitten. Eli sitten katsotaan seuraavaksi, eli tänne pitää tehdä privacy policy englanniksi ja sitten terms and conditions ja sitten tosissaan tämä GDPR, mikä on jo tehty. Ja miten ne lisätään sitten sinne, niin menee tänne blog layouttiin. Ja tänne alas footeriin. Pitäisi mennä sinne. Tuonne alas footeriin ne voi laittaa, eli täältä sitten blog layout. Ja sitten, okei, tää on väärä. Tää on väärä. Mä oon itekin aika uusi tän systeemin kanssa. Tää on ihan uusi blogi, että mulla on vähän itelläkin pikkasen hakemista. Mä ajattelin kuitenkin videon tehdä tästä. Eli mitä mun piti nyt etsiä? Mitä mun piti nyt etsiä? Katon tuosta muistiosta. Niin legal pages, eli nämä ja sitten piti mennä toiseen blogiin ja pages. Siellä on toi GDPR policy, niin samaan tyyliin pitää sitten tehdä terms and conditions ja affiliate disclosure, jos ollaan affiliate-ohjelmia. Sä saat ne ChatGPT:llä tehty, eli täältä sitten vaan
ja sitten se tekee sen. Ja sitten kun blokkaa, niin mä suosittelen käyttää noita emoja, mitä toi antaa, niin ne voi sitten itse lisätä sinne, niin näyttää sitten vähän paremmalta. Niin. Eli pitää tehdä Terms and Conditions, Privacy Policy ja GPDR ja Affiliate Disclosure ja laittaa ne footeriin. Ja tosissaan tänne ne tulee, eli tähän voi laittaa ja sitten tähän vaan yliviivo tai maalaa tämän. Ja sitten tähän pitää kirjoittaa pelkästään nimi, koska se laittaa sen linkin sinne. Se laittaa sen linkin sinne automaattisesti eteen, eli pelkästään se nimi, mikä silloin, niin se pitää laittaa. Ja sitten tänne samalla tavalla pitää laittaa nämä on ihan, sä et saa mainostettua esimerkiksi sun sivuun ja Google saattaa bannata, jos sulla ei ole näitä, nämä on erittäin tärkeä laittaa. Noin. Ja ne menee tuolle päällekkäin, mutta sitten voi pistää, katsotaan. Okei. Laittaisin tommosen siihen. Ne voi näyttää vähän paremmalta, kun ne laittaa noin, mutta ne voi myös laittaa, jos haluaa, niin ne voi laittaa esimerkiksi, jos sä haluat tossa pitää niitä, ne voi laittaa tänne esimerkiksi. Mutta säätämällä sen saa, eli annetaan ne olla nyt, että tuolla otan toi pois. Ja joo. Eli kunhan ne on siellä ja se on niinku se tärkeä. Tuossa täällä on nämä voisit, jos on Facebook-page, niin voi laittaa tuot linkin vaan tuohon ja yhdistää. Okei, niin mitäs sitten seuraavaksi piti näyttää? Katsotaan muistiosta, eli sitten katsotaan ne blogipostit. Eli täällä on nyt näitä blogeja. Mä en nyt ala näyttää aikaa säästääkseen tätä sen enempää, mutta siis sä voit poistaa nämä kaikki täältä ja tehdä uuden artikkelin. Ja sitten
tehdään yksi esimerkki, että mä näytän mikä tässä on vähän hankala tässä systeemissä, eli tehdään tänne tää posti, create, ja täällä ei ole niin väliä, mitä tänne laittaa, että ei näy missään. Tai siis, no title tietysti näkyy, short description. Mut se on, siis joo, on tää tärkeä, joo. Eli se näkyy kyllä. Ja sitten image tohon. Pistää sinne nyt sama image, mikä oli aikaisemmin. Aikaa säästäkseen. Ja sitten täällä on nämä kategoriat, eli sä voit tuolta kategorioista vaihtaa ne, eli categories, ja sitten create ja noin. Ja se on tää, voit kysyä ChatGPT:ltä, mitä tänne kannattaa laittaa. Eli nyt mennään sinne uudestaan sinne posteihin. Ja sitten settings, ja siellä on sitten se kategoria, minkä voi lisätä tuohon. Sitten minä näytän tärkeän osan tässä. Eli kun sä lähdet muokkaamaan tätä, niin kannattaa laittaa aina tähän, ei kannata laittaa tekstiä, vaan kannattaa laittaa headline. Ja sitten ottaa se otsikko täältä. Koska muuten tätä ei, sä et saa esimerkiksi kuvia lisättyä sinne, jos sä teet sen eri lailla. Eli näin. Tää pitää tehdä tälleen vaiheelta. Sitten uudestaan tonne alas. Painaa suoraan tän, että se näkyy toi viiva tuossa alhaalla, ja sitten uudestaan headline. Tänne laittaa sitten ensimmäinen osa, ja tää pitää tää niinku yksi kerrallaan kaikki osat. Mutta siinä nyt ei niin hirveän kauan mene. Tähän taas headline. Sitten what is affiliate marketing. Jos et kuvia lisää, niin voit laittaa pötkönä sen tuolla tekstillä, mutta jos lisäät kuvia, niin sitten pitää tälleen vaiheelta. Eli jos näkyy tuo viiva tuossa alhaalla, niin sinne. Ja sitten samoin, mä en tee tätä nyt enempää, eli sitten samoin tässä niin fontin määrä mä oon käyttänyt 17, mikä on aika optimaalinen varmaan. Voit laittaa isommaksi tai pienemmäksi, paljon ainakaan kannata laittaa. Ja sitten näytetään vielä noin bullet pointsit. Eli näitä kannattaa käyttää sitten niin kuin bullet pointsin normaaleen sijaan tämmönen vihreä pallo, mitä mä oon käyttänyt tuolla mun sivulla. Tämmönen ja sitten 17. Noin. Eli tähän tyyliin, ja sitten sä voit tänne lisätä kuvan esimerkiksi nyt tänne väliin. Jos olisi vaan toi teksti, niin se ei onnistu, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin. Eli tänne sitten vaikka tuohon imageen. Sitten käytetään mallia. Se löytyy täältä. Näin.
eli tähän tyyliin. Ja sitten ChatGPT:llä ei kannata artikkeleita tehdä niin kuin, että ottaa sieltä copypastella kaikkea, koska Google näkee sen, jos se on ChatGPT-artikkeli, niin ainakin aikaisemmin kun mä tein WordPress-blogin, ja mulla oli varmaan 50 postausta ja yhtäkkiä kaikki trafiikit hävisi ja tuli ihan nolli ja mä joudun kaataa se sivusto alas. Eli kannattaa kirjoittaa ainakin niinku 70-90% itse se artikkeli. Ja eli ChatGPT:llä niin sä voit pyytää esimerkiksi outlinea. Eli sitten tästä lähtee kirjoittaa, eli noitten ihan käsin kirjoittaa itse tähän ja sitten laittaa vihreän pallon siihen ja ottaa vaan täältä nämä, mitä tämä ehdottaa näihin otsikoihin, niin ne voi laittaa, mutta copypaste tosissaan en suosittele. Okei, mitäs sitten? Sitten oli About Page ja Contact vielä tekemättä. Eli About Page tuolta ja Settingsissä, kunhan siellä on toi permalinkki oikein, sitten Edit. Eli se maili oli sitten laitettukin jo ja sitten tätä mä itse otin nämä kaikki pois täältä. Itse asiassa taas alusta en ottanut pois taas alusta. Eli jos sulla on nyt oma itsestä kuva, niin eli ootas nyt menin väärään. Eli About Page, Edit. Eli tähän tekstiä ja sitten tähän voi laittaa kuote, mitä voi laittaa. Ja sitten mulla oli oma kuva laitettu tosissaan täällä tienarahaa.kotona sivustolla. Eli tuossa on mun kuva. Ja tuohon mä laitoin tommosen kuoteen ja se on siinä sitten. Eli nää pois vaan ja oma kuva. Ja sitten tohon teksti. Se on ihan simppeli juttu. Ja sitten kontakti, katsotaan settings, eli katso, että permalinkki on oikein. Ja edit. Ja sitten tänne, jos on suomalainen, niin tosissaan nämä voi taas muokata tuohon laittaa nimi ja niin edespäin. Ja tuohon jotain tekstiä. Ja tää pitää sitten laittaa tuolla settingsissä päälle. Eli se löytyy sieltä System Settings, hyvin yksinkertainen lisätä siellä ohjeet, niin se tehdään. Ja tähän voi laittaa kanssa suomalainen lähetään ja niin edespäin. Ja se on siinä. Mitäs seuraavaksi?
Eli nyt katsotaan, miltä tämä näyttää tämä blogi. Eli nyt tässä on tämä yksi kuva. Eli tämä ei ole nyt mitenkään visuaalisesti tehty, mä vaan näytin. Eli nyt tämä Bonatti tämä sähköpostiblog, jossa keräät liidejä, niin tämä on erittäin kannattava laittaa millä sä voit sitten kerätä. Eli kannattaa tarjota jotain e-bookia tai niin kuin mä tarjosin nyt video, mitä säkin tulit tähän katsomaan tätä videoa, että jos olet blogi tekemässä, niin joku sellainen arvokas ilmainen lahja ja sitä tarjota, niin ihmiset helpommin antaa sen sähköpostiosoitteen sitten, että jos sä vaan laitat, että tilaa uutiskirje tai joku e-book, millä kukaan ei tee yhtään mitään, niin ei ihmiset halua edes välttämättä antaa sitä sähköpostiosoitetta sitten. Ja tosissaan yhden sähköpostiarvo on onko se kuukaudessa 40, jos on yksi e-maili, niin siinä voi laskea sitten, että jos sulla on 1000 e-mailia, niin paljon sillä voi tienata, mutta se on noin ihan tämmöisiä osuvia suuntaan antavia, että ei se käytännössä mene niin välttämättä. Eli täällä on nyt sitten nämä eli tässä on tämä, mitä mä otin mun omalle sivulle, niin mä otin nämä pois. Mä näytän vielä, mitä se tapahtuu. Eli onko se täällä PostScript page? Se ei ole täällä. Missä se onkaan? Sitä täällä homepageissa. Pages. Homepage edit. Eli kun sä painat näitä palloja täällä homepageissa, niin tulee nämä, sä voit ottaa pois nämä, jos et halua mitään slideja tuohon laittaa, niin ne voi ottaa pois sieltä. Eli mä otin nämä slidit pois, mä en halunnut, että siinä on mitään slidea, niin suosittelen ottamaan ne pois ja antaa ton yhden olla tossa. Eli tossahan tähän kannattaa kirjoittaa joku, mikä esimerkiksi mulla on täällä missä koti. Mulla on täällä miten tienata rahaa 20 toimivaa keinoa ja sitten mä oon tehnyt artikkeleja ja sitten tässä kun painaa lue lisää, niin tässä on sitten tää lista näistä eri vaihtoehdoista ja sitten mä oon lisännyt tänne jokaiseen lisää, eli sitten kun painaa tästä, niin se menee blogipostia ja kertoo lisää ja tarkoitus olisi näiden kaikki näihin 20 laittaa niin, että voi lukea lisää. Eli mä näytän nyt ton ihan print on demand. Eli tässä on nyt käytetty näitä vihreitä bullet pointseja ja näitä emojeja. Joo. Katsotaan, onko vielä jotain näytettävää. Joo, eli
nyt on näytetty, eli jos tulee jotain kysyttävää, niin lähetä viestiä tuolta kontaktista tai ota yhteyttä siellä sivulla suomeksi, niin jos tulee jotain ongelmia, voi auttaa. Eli se on loppujen lopuksi hyvin yksinkertainen käyttää. Eli sitten jos haluat lisää videoita, esimerkiksi, että miten tehdään Search Console tai vaikka Google Analytics, miten ne yhdistetään, ja lähetä viestiä, niin mä voin tehdä videon sitten ja lähettää sulle. Niin saat nekin kuntoon. Tässä menee turhan paljon vaan aikaa tähän videoon, jos mä näyttäisin ne kaikki, mutta tässä on varmaan tärkeimmät. Mä katson vielä ton sivuston, eli onko sieltä jäänyt jotain uupumaan. Tosissaan jos niitä maileja haluat tehdä, niin emails ja campaigns, ja tämänkin mä voin tehdä video, jos et saa sitä laitettua, niin voi näyttää vaiheelta sen parhaimpani mukaan. Eli katsotaan vielä tää. Eli täältä vielä, tuossa pitää laittaa toi activate, että se menee päälle, niin muuten se ei näy siellä, niin ja nää voi poistaa täältä. Katsotaan nyt vielä, onko tässä jotain mikä. Eli nyt täällä on slaidit päällä, mutta ne voi ottaa pois sieltä ne slaidit, niin kuin mä näytin äsken, ja tässä on nää. Joo. Ei varmaan on muuta. Sen Google Search Barin, niin sä voit laittaa sen vielä myös tähän, eli se menee sitten tuolta Pages ja Postlist Page ja Edit, ja sitten se mikä on nyt tuolla etusivulla se Search Bar, niin sä voit laittaa sen tästä, eli tuohon row. Sitä ei varmaan tarvitse laittaa kuin yhteen paikkaan, niin turha se on kahdessa kohtaa olla, eli jos se on tuolla etusivulla, niin se riittää, eli se search bar tulisi siis tähän näiden blogipostien päälle. Se on nyt, en nyt näyttänyt sitä, mutta se on täällä. Mä näytän tästä mun omalta sivulta, eli koti. Ja tässä se search bar, ja sitten muualle sitä ei tarvitse laittaa, eli ihmiset kyllä löytää sen, jos ne haluaa löytää sen search barin sieltä. Okei, mutta ei tässä sen kummempaa, mutta että jos tulee kysyttävää, niin kysy ja ei muuta kuin sitten blokkaamaan. Ja sitten tosissaan vielä SEO-optimoimisesta mulla on kokemusta, miten sen saa toimimaan. Ja kaikki nämä mun artikkelit on SEO-optimoitu, eli se on se kaikista tärkein asia melkein, jos haluat saada liikennettä, niin miten optimoida, niin siitäkin voi video lähteä tekemään. Ja voi olla, että mahdollisesti laittaa Udemy kursseja myöhemmin, aluksi ehkä ilmaiseksi ja myöhemmin maksulliseksi, mutta ainakin toiseksi vielä saat ilmaiseksi apua, jos tulee jotain kysyttävää
tässä vaiheessa ainakin. Myöhemmin saattaa muuttua maksulliseksi ne, sitten kun tää lähtee käyntiin tää saitti enemmän. Okei, ei muuta kuin kiitos kun katsoit ja tästä eteenpäin. Se on moi.